Niin, heipä hei kaikille. Täällä Heavy Panda taas ihan pelaamassa Necronic Rushia. Tää on tämmönen mukava ilmaispeli, jossa nyt on kaikkea tämmöstä hauskaa. Mukavaa lentämistä ja ennäkö se autopeliä? Kannattaa kokeilla. Ajattelin, että mä voisin laittaa tänne lataukseenkin tänne videon tietoihin alle sinne jonnekin. Tää kannattaa kokeilla. Mä kokeilen pelata läpi kokonaan. No. Mitäs tässä? Hyvät musiikit tässä pelissä on. Tää, jos sä kuolet. Eli näin vaikka näin. Kuolet, niin tulee aina tommonen viesti. Ja kun aina sanoo jotain välillä, se on hauska ja välillä se on vähän kympeä. Ja ohjaimet tässä on nuolinäppäimistä, niin eteenpäin kun painaa, niin tietenkin menee eteenpäin. Vasemmalle, vasemmalle, oikealle, oikealle, ja taaksepäin, taaksepäin. Sitten lisänäppäimiä on tässä, jossa tuli välilyönti. Sitten jos haluaa tehdä näitä ihmeen tiukkoja käännöksiä, niin pitää painaa tää. Oli näppäin tästä sitten T-tä, jos haluu oikealle, ja A-tä, jos haluu, ja sitten R-tä, mikä näkyykin. Ja kaikkia tämmösiä hienoja temppuja, joita on pisteitä saa temppujen tekemistä ja muuta. Parallelty. Sitten jotain pahaa tapahtui. Päinkyn kaverit, mahtavaa. Muistakaa sitten tilata, tykätä ja subscribe. Nää on samoin. Tää oli varmaan sitten 2000 näyttökerran spesiaalivideo. Nähdään taas.